Kyllä merkittävin tekijä tänä vuonna oli se, että työpaikka vaihtui kansanlähetyksestä pieneen pippuriseen mission Europeen, joka tähtää evankelioimisen kehittämiseen ja vahvistamiseen ja evankelioimiseen ja Jumalan kansan lähettämiseen tähän suureen tehtävään, vallottaa koko maailma Kristukselle. Yksi tämän vuoden parhaista asioista on se, että on jäänyt enemmän aikaa rauhoittumiseen, rukoukseen, Raamatun lukemiseen, mietiskelyyn ja oikeastaan elämän suunnan pohdiskeluun. Mä en olisi uskonut, jos joku olisi sanonut mulle alkuvuonna, että kuule Mika, sä opetat säännöllisesti Raamattua telkkarissa vuonna 2021. Mutta niin kävi, että alkuvuonna alkoi TV7:lla uusi ohjelmasarja, jossa minä, Timo Pokki, Petri Välimäki, aina maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, vuoro viikoittain selitetään Raamattua edellisen sunnuntain Jumalan palveluksien teksteihin perustuen. Tämä on hieno homma. Tänäkin vuonna seurakunnissa vierailut, järjestöissä vierailut, muun muassa kansanlähetyksen piirijärjestöissä, Raamatun opettamiset ja tällaiset matkat. Ne on ollut mulle todella tärkeitä tänäkin vuonna ja toivon, että tämä kaikki jatkuu myös vuonna 2022 ja vielä entistä tiiviimpänä. Evankelisten yhteyspäivät Seinäjoella oli yksi tämän vuoden huippuhetki ja se on sitä joka vuosi, sillä siellä kokoontuu sellaiset ihmiset, joiden kanssa mä haluan olla yhdessä. Sellaiset, joiden sydän sykkii ja palaa evankeliumin julistamiselle, sille, miten sanoma Jeesuksesta voisi tulen lailla roihuta tässä maassa, ja miten me voitaisiin kutsua mahdollisimman monia sisälle Jumalan valtakuntaan. Evankelistat on aika harvinainen lintu, he ovat aika arkalintu, ja siksi heitä tulee rohkaista, ja siksi mä aina olen mukana evankelistojen yhteyspäivillä, koska omassa sydämessäni asustaa pieni evankelista. Yksi tämän vuoden huippuhetkistä oli se, että sain olla mukana kansanlähetyksen tanssi- ja sporttiripari vetäjänä kesän lämmössä Ryttylässä. Siellä jotenkin sydän taas syttyi sille nuorisotyölle, jossa itse menneinä vuosikymmenäkin olin mukana. Näki nuorten unelmia, nuorten vaikeuksia, paljon rukoilin nuorten puolessa siellä ja sitten myös myöhemmin nuorisotapahtumissa, joissa olen ollut mukana. Nämä nuoret on tulevaisuuden vaikuttajia yhteiskunnassa, kirkossa, kristillisissä järjestöissä. Ja on hienoa, kun saa antaa heille aikaansa. Mä pääsin mukaan Perheniemen evankelistakoulutukseen. Sain siellä viikonlopun ajan olla evankelistakurssilaisten kanssa ja puhua oman sydämeni asioita evankelistan kutsusta ja myös siitä, miten maailmanlaaja lähetystyö voi liittyä evankelistan kutsuun. On upeeta opettaa niistä asioista, joista ja joihin omakin sydän oikein palaa. Ja kannattaa muuten käydä katsomassa nämä Perheniemen opiston evankelistakurssit ja tulla mukaan niihin. Aivan uskomattoman hienoja opiskelijoita oli siellä. Tämän vuoden parhaita hetkiä oli se, että mä lähdin mukaan aktiivisesti ja innolla valtakunnallisen mediamission toteuttamiseen, joka toteutuu vuonna 2022. Tässä on mukana kristittyjä eri suunnista, kristillisistä järjestöistä, seurakunnista ja kirkkokunnista. Meidän tarkoituksena on yhdessä viedä sanoma Jeesuksesta jokaisen suomalaisen ulottuville median välityksellä, missiotapahtumilla ja kutsua ihmisiä. Hei, tuu kattoo. Tämä on sittenkin totta. Tuu seuraa Jeesusta. Ja mä uskon, että tämä tulee olemaan todella merkittävä. Ja mä ainakin haluan olla tässä täysillä mukana. Lue netistä tästä lisää. missio2022.fi-sivulta. Kiitos myös kaikille kansanlähetyksen vastuunkantajille, työntekijöille ja ystäville, että järjestitte mulle todella mieleen jäävän lähtöjuhlan lokakuussa. Ja se oli yksi parhaista juhlista, missä mä olen ollut mukana. Te todella
kosketti ja se oli hyvin järjestetty ja mulle jäi siitä loistava mieli. Kiitos teille. Kiitos siitä, että olet katsonut tämän videon tänne asti. Tämä on ollut aivan mahtava vuosi ainakin itselleni, vaikka on ollut pandemia, vaikeudet ja muut. Mutta tässä oli 9 asiaa, mitä halusin sulle kertoa. Ja vielä itse asiassa on yksi asia. Kun mä lähdin vuodenvaihteessa Mission Euroopan työhön, niin jotkut sanoi mulle, että Mika, kannattaako tuommoinen hyppy, uskon hyppy, tavallaan tuntemattoman päälle, pieneen järjestöön, aika tuntemattomaan järjestöön, vaikka työntekijät, jotka siellä on ollut tunnettuja. Lisäksi järjestöön, jolla ei maksaa sulle palkkaa, vaan sun palkka tulee vapaaehtoisina lahjoituksina sun lähettäjäpiiriltä, jokaisella työntekijällä on tämmöinen lähettäjäpiiri. Mika, kannattaako tuo? No kyllä mäkin sitä alussa mietin, mutta sitten mä ajattelin, että tämmöinen uskonhyppy on otettava, että voin keskittyä paremmin siihen työhön, mihin koen, että Jumala kutsuu, eli suoraan evankeliumin julistamiseen ja Raamatun opettamiseen. Ja tämä video on kyllä kiitos mun lähettäjäpiirille. Kiitos teille teidän rukouksista, taloudellisesta tuesta, teidän rohkaisustanne. Se kaikki on pitänyt mut liikkeellä myös tämän vuoden ajan. Ja mä odotan todella jännityksellä, että mitä ensi vuosi tuo tullessaan. Ja kyllä tässä lähettäjäpiirissä on tilaa vielä muillekin. Mene vaikka Mission Euroopan sivulle ja sieltä voit liittyä minun tai kenen tahansa Mission Euroopan työntekijän lähettäjäpiiriin. Tilaa on. Tervetuloa. Kiitos tästä vuodesta. Kiitos kun katsoit videon tänne asti. Facebookissa painaa sitä tykkää-näppäintä, tykkää Mika Tuovinen kautta Mission Europe sivusta, niin voit seurata siellä, että mitä ensi vuosikin tuo tullessaan, mitä kaikkea jännää siellä on. YouTubessa paina peukkua, klikkaa oikeassa alakulmassa olevaa näppäintä, seuraa näppäintä ja kommentoi vaikka sitä, että mitkä asiat sun elämässä vuonna 2021 oli semmoisia hyviä asioita, mitä haluat muillekin kertoa. Vaikka 3 hyvää asiaa tai sitten 10, niin kuin mä kerroin. Ole siunattu ja siunaukseksi. Se on moro.